No niin, olemme saapuneet His Master's Tattoo tatuointistudiolle. Tähän minulla on ollut tässä haastateltavana Pate. Terve. Terve. Mitäs meillä on pelitoisessa nyt sitten tällainen projekti teidän kanssa alkamassa, eli tarkoituksena olisi yhdelle fanille. No kyllä, totta kai. Kyllä niitä tehdään, että siellä on kiekkofaneja, futisfaneja, niin suomalaisella aloitetaan tehdä. No mitäs nyt kun sä katsot Pelittojen logoa tuossa noin, tämähän on ikivanha logo tuolta 60-luvun lopulta, niin mitenkäs lähtisit Joo, tietenkin näissä logoasioissa niin hirveästi ei ole tulkinnanvaraa, että ei sitä kovin ainakaan muutella voi, mutta ainahan siihen voi jotain pientä perusparannusta tehdä ja vähän ilmettä hakea esimerkiksi varjostamalla ja seudulla ihan hyvin vyhnäihin ollut ikään kuin siinä niin ihan merkkinä, että mikä ettei, tämmönen. No mitä nyt sitten, jos joku pohtii, että tämä on erittäin hieno, tai ei ihan uskaltaa, kun sattuu ja muuta, niin ihan nämä perus... Sattuuko se? Ei Pelitä tatuointia olisi nyt sitten tarjolla ja His Master's Tattoosta vatetaan joku muu alan ammattilaisesta, sitä olisi nyt tapahtumaan tulossa tekemään. Näytäpäs vielä, sulla oli itsellä jokunen tatuointi käsissä, niin tuossa kun katselin, että minkälaista porukkaa liikkeessä kävi ennen kuin ruvettiin haastattelua tekemään, niin oli nuorempaa ja oli vanhempaa, että siitä oli tuollaisen 15 minuutin puolelta vaikeaa analyysiä, niin ketkä ottaa tatuointia tänä päivänä? Kyllähän se ikähaarukka on ihan laidasta laitaa, että terve. No niin, elikkä siellä... Tietenkin, paikan päällä. Ja paikan päälläkin saa käydä kysymässä. Elikkä siitä pohtimaan minkä kohtaan roppaa Pelität tatuointi voisi hyvin sopia. Kiitoksia sulle, Pate, kovasti. Juu, kiitti. Sasti.